Joo, jos me mietitään Suomea tämmöisenä kehittämisympäristönä, jopa innovaatiotoiminnan ja ennakointitutkimuksen laboratoriona, niin meillä on aika paljon semmoisia hyviä etuja. Ensinnäkin meillä on riittävän pieni tämä väestömäärä, jotta me voidaan jotenkin järkevällä tavalla keskustella tulevaisuudesta. Meillä tämmöinen dialogi tai debatti tai joskus jopa monologinen ennakointi, niin se on mahdollista. Että siinä mielessä meillä on niin kuin tämä tausta mielenkiintoinen. Mutta totta kai sitten tämä eduskunnan tulevaisuusvaliokunta on ollut semmoinen lippulaiva. Sitten meillä on valtioneuvoston ennakointiverkosto, joka on saanut muun muassa EU-tunnustuksen parhaana ennakointikäytäntönä. Se on erittäin mun mielestä hieno asia. Sitten meillä on aika vireätä tämmöistä ennakointikulttuuria eri ministeriöissä sinällänsä. Ja sitten meillä on, mikä ilahduttavinta, niin meillä on koko ajan nouseva joukko tällaisia kansalaisjärjestöjä, esimerkiksi Demos, hyvä esimerkki siitä, jotka tekee oikein laadukasta ja mielenkiintoista ennakointityötä kansalaisjärjestötasolla. Tämä mun mielestä on myös mielenkiintoinen mahdollisuus Suomelle.